Moi! Mä uskalla puhua. Me ollaan, Poikki. me ollaan äiti ja lapsi. Ja meillä on ihana perhe. Ja me aiotaan tehdä kaikkia hassuja juttuja, mille saa nauraa ihan hirveästi. Koska toi lapsi on semmoinen ihme jekkuilija. Ja meillä tulee olemaan tosi paljon videoita, mutta ehkä harvoin, mutta yritetään tehdä mahdollisimman usein näitä ja näin. Ja Me varmaan tänä iltana tehdään nyt jo ensimmäinen video ja siitä tulee siis ihan tää on superhauska. niinku ei oo video, mutta niinku silleen me vaan kerrotaan tästä tälle, että me päätettiin sellainen juttu, että me tehdään näissä videoissa silleen, ei mitään pelijuttuja, no ehkä tulee yksi pelijuttu, koska meillä on telkkaissa sellaisia tanssipelejä, eli sitten niinku niissä ja sitten mä käyn mukaan. Ja mulla on lyhyet hiukset. Meillä on hiukset. Lyhyet sellaiset. Ja Hiukset löytyy päästä. Ei oo syöpää. ei oo syöpää. Niin. Ja ehkä myös tosi tylsiä kissavideoita, koska meidän kissa on niin tylsä. Just se mauku. Ei, se oli telkasta kuulu ääni. Ei se mau. Nyt kun telkasta tulee ääntä, niin tää studiosta oli huono. Okei, mutta palataan sitten asiaan. Moi. Poikki.